Kun päättyy pitkä silta ja alkaa Söörnäinen, edessämme on Siltasaari, Hakaniemen tori ja Kanta-Helsingin koilliset kaupunginot. Hakaniemen torilta alkun Hämeen, Kallion, Söörnäisten, Vallilan, Herman, Toukola, vanha valtaväky. Kun Vantaanjoen suuhun 1550 perustettiin Helsingin kaupunki 9 vuosikymmentä myöhemmin, siirrettiin Vironniemelle sen ensimmäisiin katuihin kuului Tavastgatan eli Stora Tavastgatan suuri Hämeen katu, joka alkaen kaupungin torilta kulki nykyisen Snellmanin kadun paikalla Kirkkokadulle, ja teki sitten mutkan itään Vironkadulle saakka ja kääntyi sieltä viistoon Hämeen tulliin, joka sijaitsi nykyisen pitkän sillan eteläpäässä. Tullia lähinnä olevaa kadun osaa kutsuttiin myös nimellä Nya Landsvägen från Tavastull, Hämeen tullista lähtevä uusi maantie. Tullista vanhaan kaupunkiin johtavaa maantietä kutsuttiin 1600-luvulla yleensä nimellä Tavastvägen, Hämeentie joskus myös nimellä Sibbovägen, Borkovägen tai Helsingvägen. Kun Helsingistä itään ja länteen johtavat tiet 1850-luvulla rakennettiin viertoteiksi, sai Tavastvägen vuonna 1893 nimekseen Östra Chausseen, itäinen viertotie. Suomalaisena nimenä oli aluksi vain viertotie ja vuodesta 1909 virallisesti itäinen viertotie. Nykyinen nimi Hämeentie vahvistettiin vuonna 1928, sen jälkeen kun ehdolla oli ollut muun muassa Viipurin valtatie Viborgs Avenue. Paavalin kirkosta pohjoiseen Hämeentie muuttaa selvästi luonnettaan. Se on nyt osin lehtevämpi ja myös väljemmän tuntuinen, kun kantakaupungin tiheä rakennuskanta harvenee, ja liikennekin suurilta osin suuntautuu vuonna 1950 avatulle Kustaa Vaasan tielle. Kadun vasemmalla puolen näkyy historiallinen Kumtähden kenttä. Oikealla Arabian vanha teollisuuskortteli. Näin ilmasta katsottuna sekin sulautuu ympäristöönsä yllättävän saumattomasti. Pituutta Hämeentiellä on kaikkiaan 5 kilometriä. Lähestymme nyt kadun päätepistettä, tai alkua, miten vain haluamme sen sanoa. Olemme paikassa, mihin lähes 450 vuotta sitten kohosivat vasta perustetun Helsingin ensimmäiset turvekattoiset rakennukset. Tässä on se Helsingfors, Helsingin koski, joka aikoinaan antoi kaupungille nimensä. Nyt elämme vuotta 1995, mutta tällaisena näki elokuva kamera Hämeentien kasvot armon vuonna 1962. Paljon on vettä virrannut Vantaassa niistä ajoista, jolloin kuningas Kustaa Vaasan isällisellä mahtikäskyllä perustettiin Vantaanjoen suussa sijaitsevan kosken niskaan uusi kauppakaupunki Helsinki. Näitä samoja Suomenlahden punertavia kalliorantamia pitkin olivat ruotsalaiset idänkävijät purjehtineet jo ikimuistoisista ajoista asti. Kunnon Kustaa Vaasan erityisestä huolenpidosta huolimatta Vantaan Helsinki vietti kituliasta elämää. Ja niinpä 90 vuotta kaupungin perustamisen jälkeen edessä oli muutto uuteen edullisemmaksi arvioituun paikkaan Vironniemelle. Vaiherikkaat vuosisadat ovat jääneet taakse. Niiden aikana on entinen Vantaan suun pikkukaupunki kohonnut arvossamaan ensimmäiseksi ja uusi ja vanha Helsinki kasvaneet kiinni toisiinsa.
Kiinteän asutuksen vähitellen syntyessä Vantaan Koskea ja Vironnientä yhdistävän valtaväylän entisen itäisen Viertotien nykyisen Hämeentien varteen. Luvun viimeisellä vuosikymmenellä syntyi silloisen asemakaavoitetun alueen ulkopuolelle itäisen Viertotien varteen Toukolan ja Hermanniin joukkomittainen puutaloasutus. Näitä vanhoja rakennuksia, joissa asusti etupäässä työläisväestöä, ei nykyisin enää ole paljonkaan jäljellä. Ne on pyyhkäisyt pois lähes kokonaan toisen maailmansodan jälkeen tapahtunut asukasluvun nopea kasvu ja uusien asuntojen ankara tarve. Paavalin kirkko Vallilassa on Hämeentien kulkijalle merkkinä täyteen rakennetun kantakaupungin alkamisesta. Taakse ovat jääneet vanha kaupunki ja Toukola, edessä ovat Hermanni, Vallila, Sörnäinen ja Kallio. Vanhoissa valokuvissa on jälkipolville tallentunut hauskoja näkymiä itäiseltä Viertotieltä niihin aikoihin, jolloin vuosisatamme vielä oli nuori. Tässä talossa toimi aikoinaan maankuulu Hermannin nuorisoseura. Sanonta tervetuloa Hermannin nuorisoseuraan on vielä nytkin kaikille tuttu, joskin vain harvat tietävät, että sillä todella on vankka historiallinen alkuperänsä. Nämä tienot, missä ihmisikä sitten yleistä liikennettä hoiti vain kauppias Nordinin omistama hevosraitiotie, kuuluvat nyt Helsingin vilkkaimpiin liikennesolmuihin. Syrjässä liikenteen kohinasta, mutta vain kivenheiton päässä Hämeentiestä sijaitsee Katri Valan muistolle omistettu puistikko. Komeat liike- ja asuintalot reunustavat Hämeentietä lähempänä keskustaa. Paljon ovat näkymät näilläkin seuduilla muuttuneet niistä ajoista, jolloin nykyisten kivimuurien paikalla oli vain matalia puurakennuksia. Niiden joukossa Väinö Solan syntymäkoti Villa Lasikaappi. Samalla paikalla, missä nyt kohoaa mainehikkaan S-Rykmentin muistopatsas, sijaitsi vielä parikymmentä vuotta sitten tämä vanha pelastusarmeijan ylläpitämä miesten yömaja.
kansanomaisesti rälläkkä. Muistojen joukkoon ovat siirtyneet myös linjojen alapäästä villasuruttomat. Rakennustyyliltään kauniin vanhan sähkölaitoksen paikalle kohosi maailmansotien välisenä aikana Areenan talo. Tuon ajan tiilirakennuksista kaikkein mahtavimpia. Sen kohdalla saapuu Hämeentie Hakaniementorille ja yhtyy edelleen kohti keskustaa johtavaan Siltasaaren katuun. Näin olemme jälleen saapuneet Hakaniementorille ja saman tien nykyaikaan. Kallion kirkon torni on oiva maamerkki etelästä käsin tultaessa. Toisen kiintopisteen tarjoaa pyöreäkulmaisiksi kolmioksi muotoiltu punatiilinen Areenan talo, Larssonkin piirtämä ja valmistunut vuosina 1924-29. Entisen elokuvateatteri Tuulensuun paikalla on nyt komediateatteri. Torin ympäryställe antavat leimansa vanhan tavaratalon ohella 1960-luvulla nousseet eri pankkien rakennuttamat kiinteistöt. Tämä on myös aluetta, jossa suomalaisella työväen liikkeellä on kohta vuosisadan ajan ollut vankka jalansijansa, siltasaarelaisuus on jo käsite sinänsä. Täältä löysi aikoinaan turvapaikan myös Venäjän kuuluisin vallankumousjohtaja. Toriparlamentti on koolla. Hakaniemen tori on kaupungin toiseksi vilkkain maalaistuotteiden myyntipaikka. Torikauppa Hakaniemessä alkoi joulun alla 1897. Metroasema torin laidassa on avattu vuonna 1982. Einar Flinckebergin piirtämä 1912 avattu Hakaniemen kauppahalli on yksi kolmesta vielä jäljellä olevasta. Moni vanhus asioi täällä mieluummin kuin moderneissa supermarketeissa. Vanhusten Hämeentie. Nuorison Hämeentie. Raitiolinja 6 jatkuu lähelle Arabian tehdasaluetta. Eläinten Hämeentie. Jalan kulkijoiden ja pyöräilijöiden Hämeentie. Kun kevyen liikenteen väyliä ei ole, on jalkakäytävä käsite käytännössä siirretty historiaan. Talo Hämeentie 4 on vuodelta 1934. Naapuritalot 6 ja 8 edustavat vuoden 1913 rakennuskantaa. Numero 6 julkisivu voi ylpeillä kauneilla kipsikoristeilla. Helsingin arvorakennuksiin kuuluva talo on todennäköisesti Vilho Penttilän piirtämä. Väinö Vähäkallion piirtämässä Hämeentie 8 sijaitsi aikoinaan vuonna 1913 avattu elokuvateatteri Kaleva. Ennen sulkemistaan teatteri ehti toimia kaikkiaan 51 vuoden ajan. Mutta nyt maisemat muuttuvat. Seuraavan korttelin vanhin talo on vuodelta 1928, nuorin Else Arropaltion piirtämä vuodelta 1962. Entiselle kone- ja sillan tehdasalueelle Hämeentien itäpuolelle on 1980-luvulla noussut uusi Näkinpuiston asuntokortteli. Aikakautensa ihastuttava muistomerkki on Leutoaa Pajusen piirtämä vaalean vihreä Jugendtalo vuodelta 1914. Kunnostus tekee vanhastakin talosta kaunottaren. Mainheikkaan S-rykmentin ja sen patsaan kunniaksi on entisestä Haapaniemen kujasta vuonna 1969 tullut S-rinne. Vinottaen kadun toisella puolen on vanha Haapaniemen kenttä puolestaan 1980-luvun puolivälissä nimetty Väinö Tannerin kentäksi.
Oman muistopatsaansa kentän laitaan sai tämä suomalaisen työväenliikkeen kiitetty ja kiistelty suurmies vuonna 1985 Kari Juvan veistämänä. Väinö Tanner teki vuosikymmenen mittaisen päivätyön muun muassa osuusliike Elannon toimitusjohtajana ja sittemmin hallintoneuvoston puheenjohtajana. Työväenliikkeen historiasta kertoo myös Väinö Vähäkallion 1933 piirtämä punatiilinen osuuskunta Ekan, entisen OTK:n pääkonttori. Kustannusosakeyhtiö Tammin ja KK:n graafisten laitosten entinen toimitalo seisoi kesällä 1995 tyhjillään. Nämä asuintalot Hämeentien itäpuolella Käenkujan jälkeen ajoittuvat vuosiin 1927-28, 1960 ja 1971 piirtein Runar Finnillä, Else Aropaltio ja Erkki Karvinen. Taustalla näkyy jo Kurvin nimellä tunnettu Hämeentien ja Helsingin kadun risteys sekä vanhastaan Kinaporiksi kutsuttu kortteli. Vanhan kauniin apteekin talon paikalle Hämeentie 33 kohosi vuonna 1962 kansayhtiöiden 12-kerroksinen tornitalo. Myös Kinaporin maisemat ovat noista ajoista tyystin muuttuneet. Viralliselta nimeltään tämä rakennus on Asunto Oy Hämeen tähti. Sörnäisten metroasema avattiin sekin vuonna 1982. Entisen elokuvateatteri Kuvapirtin paikalla on nyt Jehovan todistajien valtakunnan sali. Vain kivenheiton päässä Kurvin tienoiden vilkkaasta liikennekarusellista sijaitsee rauhallinen kirjailija Katri Valan nimeä kantava puisto. Vanhastaan paikka tunnettiin Marjatan kallioiden ja Vilhovuoren puiston nimellä. Nykyinen nimi on vuodelta 1953. Nykyisen junatien paikalla alitti ennen sataman rata Hämeentien. Eri tason risteyksen pohjoispuolelta kääntyy vasemmalle kohti Käpylää johtava Mäkelän katto. Sen ja Hämeentien kulmauksessa sijaitsi vuosina 1953-63 elokuvateatteri Allotria. Tyylitelty Asklepioksen käärme koristaa vuonna 1988 valmistunutta Suomen Lääkäriliiton talon päätyä. Talon tieltä purettiin vanha laatikotehtaan konttori. Elokuvateatteri Allotrian tilat omistaa nykyisin Helsingin evankelis-luterilainen seurakuntayhtymä. Korttelin rakennukset ovat asuintaloja. Kallion yhteiskoulu aloitti toimintansa keltaisessa rakennuksessa 1920-luvun lopussa. Rakennuksen lähinaapurina samassa korttelissa sijaitsi muun muassa pieneläinklinikka eläinlääketieteellisen korkeakoulun yhteydessä. Korttelin kohdalla muuttaa myös Hämeentien luonnettaan. Siitä tulee vähäksi matkaa puistokatu lehtevinen jalankulkuväylineen. Vallilan raitiotiehallit korttelissa 581 Hämeentien varrella on rakennettu useammassa eri vaiheessa vuosien 1914 ja 1949 välillä. Rakennuksen vanhimmat osat on piirtänyt Seelimaa Lindgren. Myöhemmät lisäykset ovat arkkitehtitoimisto Junget Jungin ja Erich von Ungern Sternbergin käsialaa. Bertel Liljeqvistin suunnittelema Vallilan kaupunginosan punatiilinen temppeli Paavalin kirkoksi kutsuttu valmistui vuonna 1930. Tervetuloa Hermanin seurakuntataloon. Rakennuksen seinää koristaa T. Kaasisen reliefi. Itse talo on Matti Hakurin piirtämä ja valmistunut vuonna 1966.
Vallilan suuri poika, vuonna 1982 Manan majoille mennyt nyrkkele Gunnar Berlund, on kaupunginosayhdistyksen ponnistelujen tuloksen saanut itselleen muistopatsaan kirkon katveessa. Nykyisyys ja menneisyys näkyy etäisyydellä. Niillä tienoimissa nyt sijaitsee Vallilan siirtolapuutarha-alue, kulki aikoinaan kaupungin raja. Tämä kaikkiaan noin 170 mökin yhdyskunta sai ensimmäiset asukkaansa vuonna 1932. Aluetta on laajennettu viimeksi vuonna 1988. Helsingin siirtolapuutarhoista Vallilan laakson vihreä keidas on kolmanneksi vanhin ruskea suon ja kumpulan jälkeen. Siirtolapuutarhasta kappaleen matkaa Koilliseen sijaitsevalla Kumtähden kentällä on tärkeä sijansa kansakuntamme aatehistoriassa. Tällä kentällä kaikui kukan päivänä 1848 ensimmäisen kerran Fredrik Paasiuksen säveltämä maamme laulu ylioppilaiden kevätjuhlassa. 100 vuotta myöhemmin kentälle pystytettiin tapahtumasta jälkipolville kertova muistomerkki. Nykypäivänä ei ole enää mitään jäljellä Toukolan vanhoista puutalokortteleista. Aikoinaan Kumpulan kartanon maille noussut esikaupunkialueen runsaan 3 vuosikymmenen aikana kokenut lähes täydellisen muodon muutoksen. Jotakin vanhaa sentään kadun itälaidalla jäljellä. Nykyinen Arabian tehdasalue erotettiin vuonna 1840 Forsbyn eli Koskelan tilasta, ja runsaat 3 vuosikymmentä myöhemmin tontille nousivat posliin- ja fajanssitehtaan ensimmäiset rakennukset. Suurikokoinen päätyreliefi on Mikael Silkkiinin käsialaa. Hämeentie 135 sijaitsee nykyisin myös muun muassa taideteollinen korkeakoulu. Hämeentie 154 kohdalta erkaneva Kairon katu johtaa Annalan eli Annebärin kortteliin. Alue sai nimensä sen vuokraajaksi 1830 tulleen kauppias Gustav Otto Vasenjuksen puolison Annan mukaan. Berghyddan vanhan kaupungin nuorisoseuratalo on entisinä aikoina toiminut myös sekä elokuvastudiona että gramofonilevyjen äänittämönä. Asiakkaan ovat olleet niin Teuvo Tulja kuin Georg Malmsteenkin. Nyt olemme paikalla, missä aikoinaan sijaitsi Helsingin ensimmäinen kirkko ja hautausmaa. Aika on täällä tarkoituksellisesti pysäytetty muistuttamaan nykypäivän kiireiselle kulkijalle menneistä vuosisadoista ja vuosikymmenistä. Tämä vanha punatiilinen rakennus on Hämeentien pohjoisin, sen numero 166, kevyen liikenteen väylien risteys ja Hakaniemen torilta alkavan vanhan viertotien päätepiste. Liikenne Vantaan vanhalla sillalla on vähentynyt. Kauttakulkuliikenne on pääosin ohjattu moottoritieksi rakennetulle Lahden väylälle. Idylli vanhan kaupungin kosken tienovilla muinaisen kuninkaan kartanon saaren ja sen vastapäisen rannan tuntumassa on käsin kosketeltavan aito vielä tänäänkin. Mutta uudella valtaväylällä vain kappaleen matkan päässä sykkii liikenteen rytmi sitäkin vilkkaampana. Nykyaika ja menneisyys tarjoavat täällä kättä toisilleen.